Luppo TV, Suomen katsotuin maakuntakerhokanava. Eeman ja Lapin Luppo. Olen Esa, Lupon prinssi ja maakuntakerhomme puolustaja. Hän on Anni, peloton kumppani. Uskomattomat voimani paljastuivat minulle päivänä, jolloin aukaisin ylikäyneen lömppipullon ja naukkasin. Eeman, maistuu hyvälle. Esämän. Annista tuli mahtava taistelukissa ja minusta tuli Eeman, panomiesten kuningas. Ja kuten näette, todella kaunis mies. Vain 3 muuta jakavat salaisuuten. Velhottaremme Mira, Ivalon Toivo ja Pullon henki. Yhdessä puolustamme maakuntakerhoamme Luppoa, Kainuun ja Oulun pahoja voimia vastaan. Eeman. Tämän tiedonannon teille tarjosi Lapin Lupon propagandatoimisto. Luppo TV, Suomen katsotuin maakuntakerhokanava.